Terve ja pahoittelut, että ei ole tullut pitkään aikaa videoita, mutta nyt vähän kiekon lämmimisvideo, vai no mitä siellä ikinä haluaa sanoakaan, lämmimisvideo, joten mennään suoraan asiaan. Maalia. Ja mulla on just lähti maalista erkat, katsotaan puumailalla eikä haittaa, joten jos vetää ohi, niin tulee 3 yleisliikettä. No oli yleisliike. Mä näytän mikä on yleisliike, eli hyppy tälleen ja punnerruus. Joo, voi tehdä mailan kanssa. Aina kerralla. Ne kaikki kiekot. 3 kiekkoa. Alkaa 3 kiekkoa sovittu. Maali. Maali. Siinä melkein Naali vetää lipat. Ja se meni ohi. Ja vika. Nyt. Vuoro. Nuutti feilaa heti. Toinen feili. Mutta näistä ei tule yleisliikkeitä. No, ensimmäiset 3 yleisliikettä. Maali. Tuolla jossain kiekko. Ja sinne meni. No nyt, mä teen 3 yleisliikettä. 3 yleisliikettä. 1. 2. 3. No. Ja Naali vuoro. Eli nyt vetää molemmat 5 vetoa ja samat 3 yleisliikettä per huti. Joo. Eka maali. Toinen maali. 3. maali. Mä voisin maata. Neljäs maali. Viimeinen maali. Nyt vähän nolla epäonnistuu syötä alusta kanssa. Ja se menee maaliin. Kaikki sisään. Niin, ja Nyt on Nuutin vuoro 5 vetoa. Sinne meni. Ensimmäinen huti. Maali. 3. 1 huti. Vielä 2 vetoa. Maali. Ja 1 kiekko vielä. Sehän menee aivan yläkulmaan. 1, 3 yleisliikettä.